Kupin lohkovaihetta. Kun nyt on hyvä näköinen tilanne tulossa sitten SJK:lle ja siitä ei pysty sitä Radetski kunnolla palloa lopulta haltuun saamaan. Nyt tullaan Engströmiin. Aika kovaa siinä mehu Hetemai. Jesper Engström törmäävät toisiinsa ja Engström saa tuossa aikamoisen kolhun nyt. Hetemai tulee vauhdilla tilanteeseen ja Kalle Mäkinen ottaa sitten Hetemain pienen puhuttelun. Oho, nyt laittoi sitten vapaa potkulla pallon matkaan ja nyt on sitten paikka tästä, kun tulee ensimmäinen maali tähän otteluun. Ei tule vieläkään. Se on siitä laittaa pallon suoraan sinne Radetskille ja näin. Tässä se paikka nähdään sitten Booma, mutta kyllä Veka Lampi tulee taustalta sitten mainiosti tilanteeseen ja taiteilija nimeltään Totti matkaan. Engström. Klinga ei saa Engströmiä kiinni, sieltä Hakolalle pallo. Hakola vauhdissa ja tulee boksiin ja kaadetaan boksissa ja näin siitä näyttääkö siellä Mäkelä. Nyt en tuonne nähnyt, mutta mielestäni siellä Mäkelä näytti palloa sitten pilkulle. Pallopilkulle. Tuomari antaa luvan ja sieltä pallo verkon perille. Vepe siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. 15 peliminuutti. Ja siitä tuo vasuri lähtee Joonas Vahtera, joka viime kaudella VPS:ssä teki 4 maalia 28 ottelua. Aristote Booma. Ja toisenaan sitten kyllä tuokin nimi tuosta sitten kauden aikana taas muotoutuu suuntaan tai toiseen. Välillä käytetään taiteilijan nimiä, välillä ei, kun nyt tullaan sitten jälleen vaihdot oikealta. Ja tästä palloverkkoon, siinä on paikalla Steven Morrissey ja VPS siirtyy 2-0 johtoon. Tässä vielä nähdään uudestaan. Vahtera on kyllä aloittanut tehokkaasti tämän ottelun ja tämän kauden sieltä. Steven Morrissey. 2-0 VPS:lle. Räyttää sitten oikealle Lampi takaisin Koskimaan. Ville Koskimaa. Jo 11 kausi Vaasan palloseurassa, kun nyt riistää sitten Totti pallon. Tulee boksiin ja siitä kaadetaan sitten Laatikaisen toimesta Totti. Ja ei tule pilkkua. Nyt näyttää Mäkinen, että ei muuta kuin pelaa. Vapaa potku, mutta nyt oli siinä Koskimaa. Totti tulee erittäin hyvin tuolta taustalta. Raapii sieltä pallon itselleen ja katsokaa. Kyllä siinä Laatikainen osuu palloon mielestäni tuossa tilanteessa. Pääsi siellä iski siellä maaleja, kun on nyt pallo palautunut tuonne Meritsille. Seurataan tuo tilanne loppuun, mitä tuosta on seurauksena Koskimaa. Mutta jälleen viedään pallo jalasta. Totti tulee hyvin. Sen jälkeen kääntö. Laaksonen. Johnny Laaksonen pistää pallon sinne Billy Ionsille, josta juuri puhe oli Ions. Ja Koskimaa hoitaa tämän tilanteen. Jalka nousee sinne nyt. Ja Aristote Booma jää sinne vaikeroimaan maahan. Mutta nyt voidaan kertoa sitten, että siellä Totti on jälleen näyttää olevan pelikuntoinen, toivotaan nyt ainakin parasta, ettei näissä mitään pahempaa pääse sattumaan. Kramar Tahvanainen, mutta VPS riistää pallon. Sitten Morrissey, Valakari tulee vastaan. Valakari on pelattu pihalle, Morrissey ja kääntää pallon ja kääntää sen maaliin. Pistää vasurilla, laittaa ensin vastaan tulleen Valakarin siitä pelaa kahville ja sen jälkeen parit jipot kaivetaan kikkakirjasta ja VPS johtaa 3-0. VPS on iskenyt kyllä nämä hyökkäyksensä. Sieltä ollaan tultu hirvittävällä nopeudella ja jälleen tullaan. Morrissey ja pallo verkkoon. Siitä ei selkoa tule. Pelataan niin kauan kuin Kalle Mäkinen puhaltaa pilliin. Mäkinen tuossa vilkuilee kelloa. Kyllä sitä jonkin verran on. Tässä on nähty rangaistus. Potkua 3 maalia ja nyt tulee sitten Hakola. Hakola vastaa Valakari. Ja Hakola! Valakari loistavaa torjunta. Tilanne kuitenkin jatkuu. Hakola pallossa. Morrissey. Iskeekö illan kolmannen? Ei. Pistää vielä sivuun. Ja koittaa saada takaisin, mutta Paavo Valakari. Ilmiömäiset torjunnat. Ja siitä Valakari kyllä ottaa yleisön. Ja samassa Mäkinen puhaltaa pillinsä.
mutta VPS:n neljäs maali, se oli todella lähellä. Siinä Morrissey kääntää Hakola läpi ja katsokaa Valakaria. Hakola, Valakari, loistava torjunta ja siitä vielä tilanne jatkuu. Hakola painaa pallon sinne Morrisseylle, joka siirtää vielä sivuun ja Dorman ei saa SIK nyt sieltä palloa, mutta ratkaisu VPS:ltä, se on heikonlainen, Voutilainen ja edelleen pallo pomppii Laaksonen ja Meritsin näyttävä heittäytyminen. Siinä oli komea torjunta, yksi ottelun hienoimmista. Tuossa tilanne rakentuu, viitikko jää kakkoseksi, Voutilainen ja sieltä pallo tulee. Ajons. Lampi vastassa. Ajons pistää Totin matkaan. Koskimaa seuraa. Totti. Ja tulee hyvin. Tulee sieltä Koskimaan ohi. Ja tästä pitää pistää jo verkkoon, mutta ei onnistu. Richie Dorman istuu tuolla kentän pinnassa, kun tässä vielä tuo tilanne, mikä tulee vasemmalta. SJK pystyy tuon paikan rakentamaan ja Tahvanainen ja pallo pysyy kentällä. Siinä hirvittävä kierre Tahvanainen, niin katselee, että minne se tuosta kimpoilee. Jürgensson väkevästi vääntää, Laaksonen ei saa palloa, näin mennään toiseen päätyyn. Ja siitä lähtee Hakola matkaan katsekenttään, Hakola menee ohi, siinä jää Kramar kakkoseksi. Hetemai tulee taustalta, Morrissey, nyt on paikka, Morrisseylla iskää illan kolmas osuma ja hattutemppu. Sitä ei tule ja VPS tulee jälleen nopealla pistolla tuonne. SJK päätyy ja siinä on selkeä maalintekopaikka SJK:lle. Tässä nähdään Hakola, tulee kyllä mainiosti sieltä ja tarjoilee sinne Morrisseylle, joka empii kyllä liian pitkään. Richie Dorman tulee tilanteeseen, voisi sanoa, sillä viimeisellä hetkellä. Sen kasvoihin nyt Ahde, hyvä syöttö, hyvä katko, mitä tekee Totti. Ahde tulee sieltä oikealta, kääntää keskelle, nyt pitää Ajonsin paukuttaa, Ajons ei onnistu, lähtee sinne vielä kääntämään oikealle ja sen jälkeen tilanne, se kuivuu kasaan, se menee ohi, paikka tehdä SJK on illan avausosuma, se lähtee täältä, Totti, Ahde. Ja sieltä pallo pelataan sinne tästä. Nyt pitäisi pistää pallo verkkoon, mutta Virossa syntynyt Marko Meritse, joka on kyllä esittänyt Tukun komeita torjuntoja tänään. Jürgensson, Laaksonen ja tulee tylysti viristää pallon ja lähtee sitten viemään sitä kohti VPS-maalia, mutta matka kuitenkin katkeaa. Ja lopulta pallo kimpoilee sinne sun tänne. Ahde tulee hyvin, riistää pallon ja nousee sinne boksin rajalle. Mutta sitten Ajons ja Meritse, mutta ei saa tuota palloa, ei saa palloa kiinni. Sitten Tahvanainen, siinä oli kyllä, siinä oli loistoa paikka nyt tää SJK:lla hieman saada sitten, voisin sanoa, hyvitystä tälle illalle. Sieltä Elias Ahde erittäin hyvin. Pieni siirto, pieni leikkaus tuonne boksin rajalle. Ja sitten näppärästi vasemmalla Ajons laukoo Meritse. Hieman pompottaa tuosta, ei mitään, hieman pompottaa. VPS:n rajaheitto. Peli jälleen käynnissä ja Ahde ei pääse sitä nopeasti kääntämään. Hetemai. Morrissey haastaa ja näin. Erotuomari Kalle Mäkinen päättää tämän ottelun ja siitä nähdään VPS:n vaihtopenkkiä. Siellä Sebastian Strandvall ja kumppanit, siellä välähti tai vilahti myös Joonas Vahtera. Siinä päävalmentaja Petri Vuorinen voi olla tyytyväinen, kun kentällä sitten Steven Morrissey, yksi illan hahmoista, ja kyllä täytyy sanoa, yksi illan hahmo on vasta kävelemässä tuonne keskiympyrään. Se löytyy varmasti kohta kuviin, Marko Meritse.